2 minuuttia pelataan sitä bunkkarit. Loistavaa. Ei muuta kuin sitten pukemaan. Loistavaa. Ei muuta kuin mä. Mäessä voi olla vähän vaikeaa katsoa näin. Hienoja asennetta, loistavaa. No niin, ei muuta kuin puu päälle ja mäkeä sitten. No niin. Moi pappa. Hei. Mitä kuuluu? Hyvä. Hyvä. Kannattaa alle ruveta pelleen hyppymään. Niin voi saada. Lentu haukka.